sellaista naisen. Ja noin. Voisin maksaa niin piteitä ja tosiaan ite. Ja on tosiaan tosiaan, että tästä jätkästä ei tosiaan Saa tulla maistelemaan myös haluu. Niin. Emässä ja niitä jätkää ei oo tosiaankään toi ollut. Kuvaa. Tosiaan ja ja tosiaan lommit. Ja mä tosiaan ja tosiaan ja noin joo taas mutta tänään tosiaan sitä tosiaan tänään on tosiaan mutta tosi